Veksi Salmi, sinut tunnetaan myös nykytaiteen valtaisesta kokoelmasta. Taidetta olet kerännyt aina ja olet jo testamentannut tämän hetkinen siis Suomen valtiolle vai mille olet? Eikö Hämeenlän kaupungille. Hämeenlän kaupungille. Valtiolla on ihan riittävästi. Niin, no niillä on se Ateneumi ja kaikki. Sinne, joo. Mutta Hämeenlinnan kaupungille olet päättänyt testamentata. Tai Hämeenlän kaupungin taidemuseolle, en kaupungille. Mutta kuitenkin niin ne valtaisa kokoelma, mittavan arvokas. Miksi sinne? On ihan helvetin mittava. No eikö ole mittava? Mä olen lukenut, että se on mittava. Joo. Mä en ole koskaan sanonut mitään hintoja, että siinä on lehdistön arvioita. No niin. Mutta kyllä, tietysti jotain on maksanut. Mutta miksi haluat testamentata? Mitä sillä rahalla tekee enempää kuin sitä käytännössä tarvitsee? No niin, on se näinkin. Niin, ja se, että mä oon sanonut tähän helpon vastauksen, että mä oon saanut ne rahat Suomen kansalta siksi, että ne on kuunnellut tylsää iskelmää. Niin mä annan ne takaisin niille, että ne paremmassa muodossa, käykö on katsomassa. No, kuunnellut ihan hyvin niputettu, kyllä. Tajuatko ollenkaan, kuinka paljon sun kappaleita on rakastettu surun pyyhit silmistäni? Joo. Ja just katson sinen taivaan, nämä on kansallisaarteita ja sä sanot, että se on tylsää iskelmää. Joo, hyvä. eikö tähän nyt mitään, eikö tähän tule katumusta, että okei, en tarkoittanut ihan niin, ei taida tulla. Ei mä kadu yleensä koskaan mitään ja kansahan saa kuunnella ihan mitään ja ei mulla ole sitä mitään vastaan, mutta kuuntelevat. Kuunnelko edelleenkin, mä voin ostaa vieläkin sitä taidetta. Niin. Asenne on rock. Radio Rock.